Se No oli joo, aika silleen katsotaan mitä me saatiin aikaan. Laukauksissahan ei ollut mitään laukausvarmuutta. Joo, Se on kyllä, joo. ensimmäinen hyvä asia. Kyllä. Luoksepäästävyydessä sillä on kaikesta huolimatta pieni ujous Joo. vierasta ihmistä Joo. lähestyttäessä. Ja se näkyy tuossa taisteluleikissäkin, Joo. että se heti lähti sun kanssa huomattavasti voimakkaammin. Joo, kyllä, kyllä. Pikkusen ujosta. Eli se tahtoo sanoa tässä luoksepäästävyydessä tämmöistä ilmaisua kuin luoksepäästävä aavistuksen pidättyväinen. Joo. Sitten sen kovuus, pehmeys, eli voidaan sanoa ikään kuin koiran muisti, kun se pelotellaan jossain, niin kuin se tuossa pelästytettiin ja se pelästyi, parkas. Joo, kyllä. Ja hetken päästä se tuu vaan siihen samaan paikkaan. Kuinka se paikka on jäänyt sen koiran muistiin vielä. Joo. Niin kyllähän tämä selvästi osoitti, että tuossa se inhottava oli. Mutta selvisi siitä ihan ok. Sama tuo tynnyri, muisti senkin, että tuo se rämisi piru tuossa ja tuli. Ja pikkusen varovasti mentiin sitten tutustumaan. Eli se on +1, hieman pehmeä. Joo. Ja näkyy se kelekallakin. Tosin kelekalla käyttäytymiseen vaikutti se toisen koiran Joo, haakkiminen häiritti selvästi, joo. No sitten sen temperamentti voitaisiin puhua oikeastaan niin kuin mielenvilkkaudesta. Eli kuinka oikea-aikaisesti, oikeasuuntaisesti se koira pystyy ottamaan tuommoisia yllättäviä ärsykkeitä. Ja tässä se yllättävä ärsyke on tuo tynnyrin takapäin. Joo. Joskin näköjään reagoi jo siihen, kun tuo salapa irtoaa, ja se tynnyri ei kerki lähteä liikkeellekään. Niin tämäkin koira reagoi jo siihen. Joo. Elikkä. Silloin lähdetään siitä, että se on puhtaan vilkas +3. Joo. Hermot. No ei mitään huonoa, mutta ei sitä nyt ihan sanotaan kokonaisuutena niin sanotusti tasapainosta saa. Tuo pehmeys vaikuttaa osin siihen. Ja niin poispäin, että se on +1A täällä. Joo. Sitten koiran vahvuuksia on tuo taistelu, leukojen ja lihaksiston käyttö. Se on 2A tässä lomakkeessa, eli kohtuullinen. Joo. Ja ihan vaan erotukseksi siihen, että jos me puhutaan suuresta taisteluhalusta, niin silloin se puruote pitää olla, se on suunnilleen niin kuin, että se on ruuvipenkissä kiinni. Niin kyllä, joo. Eikä mukluta. Ja että se taistelee niin kuin kaikissa muissa osioissa myös sitten kropallaankin. Joo. Mutta tuo 2 on hyvä. Joo. Sitten tullaan puolustushaluun. Halua me haetaan. Tällä koiralla voi sanoa, että sillä rupeaa olemaan kykyäkin jo siihen. Eli jos hammasta haluaa, niin tältä saa. Joo. Joo, se vähän kuulosti. Eli aika täräkästi ottaa. Joo. Mutta taas se hyvä puoli siinä, niin kuin tuolla seinälläkin, niin se, että kun sille osoitetaan, että hei nyt tää loppu, tää homma, ollaan kavereita, niin se ei jää kyräilemään. Joo, niin kyllä. Joo. Jotkut koirat maistelee vielä siinä vaiheessa. Niin kyllä. Eli puolustushalu on +3, kohtuullinen hillitty. Se on paras mahdollinen. Samoin tuo terävyys. Se ottaa kantaa, mutta sitten kun tuota pehmyyttä tulee, niin sitten kun se uhka rupeaa tulemaan liian kovaksi, niin sitten sitä äkkiä rupeaa tulemaan semmoinen leija. Että se mutta tosissaan oli. Joo. Ja veti kalusto esiin. Joo. Ihan oikeasti. Oliko siellä pelottava? Mä halusin nenäni säilyttää. Joo. Ei tuu juopot kimppuun. Eli se on kohtuullinen ilman jäljelle jäävää hyökkäysolua. Ja siinäkin se, että kun se tommosella intensiteetillä tulee, niin se pystyy palautumaan. Niin kyllä. Mikä kertoo kyllä. Että hermoissa ei niin sanotusti sanottavaa ole. Hyvä. Sitten tullaan toimintakykyyn kokonaisuudessa. Ja niin kuin jo tuossa äsken mainittiin, niin se toisen koiran haukunta vaikutti siihen. Ja me joudutaan tietysti arvioimaan se sen perusteella, mitä me nähdään. Niin kyllä. Niin 1A kohtuullinen. Joo. Siinä mitään huonoa siinäkään ollut. Lomake pisteyttää sitten miinuksia täällä jo missä ja plussaa on 159 pistettä ja se on ainutkertainen käynti tämän koiran kanssa. No niin, kiva, loistavaa. Jonkun toisen kanssa tervetuloa. Kiitos.